Myös kaikille tervetuloa totuuden etsijöiden hämppäuutisten pariin. Ja muista, tämä on nauhoitettu ihan täysin viihteellisessä merkityksessä. Kuuluukohan tuo lunan kuorsaus tuolta selvästi? Ai, sä oot tulossa hämppäuutis. Okei, no niin. Koululaisilla on vähän hankalaa yhdessä koulussa. Ylen juttu. Koulu vei oppilailta tarjottimet ympäristön säästämiseksi. Nyt ruokailu on niin hankalaa, että osa osti omat. Vissinkin tarjottimet. Kouluruokailuista poistetaan tarjottimia ympäristösäästöjen nimissä. Osa oppilaista on reagoinut ostamalla tilalle oman tarjottimen. No. Katsotaanpa tästä. Mä laitan vielä äänenjaon tähän päälle. Tuosta tuo ja on ääniaudio. Niin. Se on mukava olla lounasravintolassa omalla tarjottimella ja ettei mitään tipu ja kaikki on vaan helpompaa. No, kun koulu ei enää pysynyt tarjoamaan tarjottimia, niin päätin sitten oma ostaa. Että ajateltiin, että eka ne kielletään epätasa-arvo kysymyksistä, mutta eipä sitten ne sanonutkaan, että ei saa olla. Okei. Okay. Mepeenmäen koululla Joensuussa. Eivät halunneet hyvästellä tarjottimia, vaan hankkivat omat. Joo, no onhan sillä tarjottimella helpompi kantaa se ruoka sinne pöytään, varsinkin kun on leipää, haarukkaa ja lautasta ja lasia ja kaikkea muuta. Tarjottimet ovat katoamassa kouluruokailuista. Osassa Suomea moni koulu on elänyt arkeaan ilman ruokatarjottimia jo vuosia. Okei, samaa käytäntöä jalkautetaan nyt koko maahan. Miten tämä säästää ympäristöä? Pilotoinnin jälkeen se on ryhtynyt poistamaan tarjottimia pysyvästi. Tukipalveluiden eli Polkan palvelupäällikkö Anne Näätänen. Muutos säästää melkoisesti vettä, energiaa ja kemikaalia. No joo, varmaan pesemiskustannuksissa vähentää. Vaikka muutos säästää myös työaikaa, ei henkilöstövähennyksiä ole suunnitteilla. Turhasta pesemisestä halutaan eroon. Suurin osa tarjottimista ei likannu ruokailun aikana käytännössä lainkaan. Ydinkysymys on kestävä kehitys, se Agenda 2030. Muutoksen taustalla on ympäristövastuu, eli eurot. Kokonaan tarjottimet eivät kouluilta katoa. Keitto- ja puuropäivinä ne ovat käytössä jatkossakin. Ja voi pyytää tarjottimen käyttöön. Käytännössä muutos tarkoittaa sitä, että kaksi keikkaa on heitettävä. Ei kerralla saa mitenkään kuljetettua kahta lautasta lasia ja ruokailuvälineitä, kertoo Nepeenmäen koulun apulaisjohtaja Juha Kettunen havainnoistaan. Eli Nepeenmäen koulun apulaisjohtaja liikkumisen. Tarjottimen poistaminen tarkoittaa liikkumisen lisääntymistä ruokalassa. Muutama yläkouluoppilas on ostanut ikioman tarjottimen. He säilyttävät niitä koululla lokerikossa. Niin on se tympeä lähteä uudestaan jonottamaan. Sitten sitä, ei se varsinainen kävely, mutta sitten jos siellä on jonoa, otat ensin yhdestä, niin ne, ja sitten vielä jonotat erikseen.
Mutta toisaalta niinhän sitä tehdään hotellissakin, jos yövitään, niin käydään hakemassa useamman kerran eri. Täällä, että Joensuun yhteiskoulun lukiolla muutosta on pilotointivaiheesta asti seurannut ruokapalvelu vastaava Tiina Varvi. Hän kertoo, että ruokaa on tarjotinten poistuttua mennyt aiempaa vähemmän. Myös hävikin määrä on pienentynyt. Okei. Siivottavaa ruokalaan on tullut lisää. Linjastopöydät ja lattiat saavat roiskeita osakseen uudessa käytännössä. Eli säästääkö se sitten lopulta niiltä kemikaalilta ja vedeltä ja muulta, jos pitää siivota enemmän? Opetushallituksen opetusneuvos Mariana Mannisen mukaan lähtökohta kouluruokailulle on lasten ja nuorten riittävä ravinnon saanti. Mitään valtakunnallista suositusta tarjotinten poistolle ei ole. Manninen muistuttaa myös, että ruokailulle on oltava riittävästi aikaa. On huolehdittava myös veden saannista muiden ruokajuomien ohella. Tätä mä itsekin mietin, että mä aina muistan, kun on kouluruokalassa, mä otan 2 lasia vettä jo siihen tarjottimelle. Sitten tuleeko juotua tarpeeksi vettä sitten ruokailun ohella. Ilman tarjotinta useamman juomalasin kantaminen on mahdotonta. No niin. Mitäs tää oot mieltä, että tarjottimet poistuu? Olisiko tuohon voinut keksiä jonkun vaihtoehtoisen, että esimerkiksi että koululaiset vaikka huuhtelee tai pyyhkii itse ruokailun jälkeen tarjottimen puhtaaksi ja jättää niin kuin ne menisi sitten siitä uudelleen kertoa, että niiden tarvitsisi siellä astian, teollisuusastian pesukoneiden kautta pyörittää niitä tarjottimia. Ehkä jotain tämmöistäkin voisi kehitellä siihen sen sijaan, kun sitten vaan otetaan pois ruokatarjottimet. En tiedä. Ehkä vähän mun mielestä radikaali ratkaisu, koska se ehkä hankaloittaa sitä ruokailua ja sitten, että meneekö siihen aikaa sitten siihen jonottamiseen ja sun muuhun, kun joutuu useamman kiekan käymään siellä hakemassa, kun ei ole tarjotinta, mihin koostaa sitä annosta. Mutta sä voit kommentoida sinne video alle, että onko tämä ihan floppi vai toppi tämmöinen idea. Jep. Mutta kiitos sulle, kun katsoit videon. Jos haluat lisää hömppäuutisia, iske tälle videolle peukkua. Ja tietenkin voi Totuuden etsijöiden kanavan tilata. Jeps, mutta kiitos sulle, kun katsoit videon. Ja hei hei!